Tässä on pullo, jonka sai päähän Jussi. Ai. Tässä on juoppo, joka vahingossa heilotti pulloa, jonka sai päähän Jussi. Ai. Tässä on nuori mies, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Ai. Tässä on junkkari, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on portsari, joka käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hieno neiti, joka huusi Ihme pervo! mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hiippari, joka kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä. Hajuresti! Ei tässä nyt mitään järkeä. Siis tuo hiippari puristaa tota tyttöä tissistä. Ja sitten tämä portsari käsittää sen väärin ja syyttää tätä junkkaria. Ja sitten se junkkari puukottaa mua. Niin, siinä kävi. Ei sillä ole mitään syytä puukottaa mua. Samaa mieltä. Niin ja sitten vielä tämä puukko. Vaikka tämä onkin tämmönen muoviketju, niin kyllä tämä pikkuhiljaa alkaa sattumaan itse kutakin, kun ruvetaan tässä tökkimään näitä. Minä haluaisin tähän niinku semmosen explanationin ihan piakkoin, että minä ei muuten jatka tätä ollenkaan. Ei, saaks ehdottaa? Kato, mä oon ihastunut tähän Mimmiin, mutta se onkin sun tyttöystävä. Ja sit mä oon vetänyt subuteksiin ja viinaa sekaisin, niin mä oon aika silleen vainoharraisessa tilassa. Ja sit kun toi sanoo ihmepervo, niin mä luulen, että se tarkoittaa sua. Ja sit kun mä haluan puolustaa tota, niin siksi mä puukutan sua. Okei. Tässä on baarimikko, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, mistä hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Ja mä puukutan tota siksi, kun mä oon ollut ihastunut sen tyttöystävää ja sit kun mä oon vetänyt viinaa lääkkeet sekaisin, mä oon aika silleen pihalla, mutta sit mä haluan puolustaa tota, niin siksi mä puukutan tätä. Juurikin näin! Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on Jussi, joka halusi Tarjota kaikille! ja vinkkasi baarimikolle, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Joka puukutti tota miestä jotakin, koska oli viinalääkkeet vetänyt sekaisin ja halus vaan puolustaa tota, niin siksi puukutti tätä. Juurikin näin! Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi, jonka sai päähän Jussi. Nyt loppu tää tyhmä laulu, tämä käy ottamaan minua päähän tämä laulu.